Mä kerron teille tarinan. Mä olin eilen tuossa lähes liikkeelle mun naisen kanssa. Mentiin tuossa sähköpotkulaudoilla ja lähikauppaa oltiin menossa siinä. Niin, tai lähikauppaa. Se nyt ihan lähellä on, kun sähköpotkulaudat on. Mitä te nyt kelaatte? Siinä tuli sitten vastaan nuori autolla ja pysähtyi meikäläisen kohdalle ja alkoi katsoa pitkään. Ja sitten se oli silleen, että moro, mitä äijä? Tunnisti niin kuin möykyksi. Sitten oli mulle silleen niin, että et se olekaan niin iso kuin mä luulen, niin kuin, et sä näytäkään niin isolta livenä. Sitten mä vaan sanoin tokasen sinne, että joo, tää nahkatakki voi hämää. No, ensinnäkin mä voin sanoa sen, että musta näyttää aina tekee ihmisestä pienemmän. Ja toisekseen, onko sillä jotain vitun väliä? Olenko mä pieni? Olenko mä iso? Kunhan mulla on itselläni hyvä olla. Mua ei kiinnosta pätkän helvettiäkään ihan suoraan sanottuna muiden mielipide. Mut se, että onko mä kunnossa, onko mä isos kunnossa. Niin katsotaan tää seuraava video ja mietitään sen jälkeen. Tämä seuraava klippi, mikä tulee tämän videon jälkeen, niin katsotaan se ja kommentoikaa tuohon alas, että mikä teidän mielipide on. Että se takki ja se musta voi kyllä usein hämätä. Että se todellisuus, miltä oikeasti näyttää. Koska nimittäin mä olin yksi päivä, mulla oli vaalea huppari päällä. Mä näytin niin järkyttävän isokokoiselta se päällä, että mulla on jopa ehkä ahdistaa. Mulla on itselläni kaikkein tärkeintä se, että olin mä iso, olin mä minkä kokonaan tahansa. Se, että mulla on hyvä olla. Mulla on helppo hengittää, mulla on hyvä kunto, mun fyysinen kunto on hyvä. Mun on kaikin puolin hyvä olla. Mulla on mieli balanssissa ja kaikkea. Mä just hiljattain yhdelle ystävälleni esimerkiksi sanoin tässä näin, joka sanoi, että näki hänestä esimerkiksi isomman kokoisen henkilön. Ja sit se sanoi, että tuli taas sellainen pieni olo. Mä sanoin hänelle siinä kohti, että sä oot todella hyvässä kunnossa. Ja tälläin näin. Ja mitä väliä sillä on, jos sun eteen tulee sua valtavempi kaveri? Se valtavempi kaveri voi olla fyysisesti huonommassa kunnossa kuin sinä. Se voi olla henkisesti huonommassa kunnossa kuin sinä. Mutta se on vaan isompi kuin sinä. Mutta sä oot kaikin puolin muuten paremmassa kunnossa. Mut joo, ei mulla muuta tän enempää. Katsotaan seuraava klippi ja laittakaa komppia alle. Yeah boy. Yeah, girl, and yeah, everybody. Pow.